Morjesta! Mun nimi on Esa ja tää on Hemapainin esittely. Siirrytään tällä kertaa pois miekkailumaailmasta ja siirrytään painin maailmaan. Miro Lahtela, mitä on eurooppalainen historiallinen paini? No se onkin itse asiassa aika hyvä kysymys. Se mitä me täällä tehdään puhutaan ringenistä, eli ehkä on saksalaista historiallista painista. Ja se on yksinkertaisuudessaan se on painia, josta meiltä löytyy kirjoitetut historialliset lähteet, jossa kerrotaan, että miten pitäisi toinen ihminen viedä tonttiin. Okei. Onko se minkä näköistä niin maassa käyvää tapahtuvaa sitten? Valtaosa, se lähde mitä me täällä meillä tehdään, niin toimii valtaosa niin pystystä ihmisen kaatamiseen, joka antaisi viitteitä, että kyseessä on ehkä enemmän urheilumuoto, mutta kyllä sitten jos me katsotaan laajemmin niin kuin painimista heman sisällä, niin löytyy mattopainitekniikoita, toki aika paljon yleisemmin sitten niin kuin sekoitettuna aseisiin tai haarniskoihin tai muihin. Okei, mikä oppikunta tai mestari? Meillä tehdään pääsääntöisesti Fabian von Auerswaldin Ringerbuch-kirjan pohjalta. Eli Ringerbuch tarkoittaa yksinkertaisesti vain painikirja. Eli semmoinen 1500-luvun painikirja, jossa sitten vähän tämän näköisessä takeissa ja semmoisessa vähän komeammissa housuissa heitellään ihmisiä nurin. Painista hemapiireissä löytyy ilmeisen vähän materiaalia, mutta... No modernisti joo, tai selkeästi niinku ehkä vähän sellainen marginaalimpi laji, mitä tulee niin kuin näihin meidän aselajeihin tai niin kuin kamppailutyyleihin. Paljon johtuu siitä, että on olemassa niin kuin modernia vastikkeita, jotka sit vie paljon. Ja mä usein leikkeästi sanon, että se mitä me tehdään täällä on vähän semmoista huonoa judoa. Että siinä missä tuolla on judokoulu, jossa on opettaja, jolla on opettaja ja on tehnyt pitkään, niin täällä meillä on pääsääntöisesti meikäläinen vanhan kirjan kanssa ja onneksi jotain kavereita, jotka on tehnyt vähän pidempään kuin minä, jolta voisit kysyä, että miten tämä heitto sun mielestä menee. Eli puhutaan silleen, ei ole silleen niin pitkät juuret kuin jollain muilla painilajeilla, että lähtee vielä vähän käyntiin. Joo, vähän. Niin siis tavallaan niin historialliset lajit ylipäätänsä, että on kuollut jossain vaiheessa pois ja toimitaan sitten niiden kirjoitettujen lähteiden pohjalta. Ja sieltä sitten koetetaan päätellä, että mihin suuntaan ne raajat oikein pitää vääntää niissä heitoissa. Yes. Onko hemapaini täysin oma lajinsa vai tukeutuuko se muihin hema-aselajeihin? No sanotaanko näin päin, että muut aselajit voi ottaa paljon irti painista. Eli melkein kaikkeen miekkailuun noiden lähteiden pohjalta liittyy jotain painikokonaisuuksia. Niin sitten tällä ringenillä, joka vaikkakin aseetonta painimista, on paljon annettavaa sitten sille puolelle. Mitkä sanoisit olevan suurimmat erot hemapainin ja sanotaanko modernin painin välillä? No, jos puhutaan niin kuin olympiapuolen niin kuin kreikkalais-roomalaisesta ja niin kuin tuommoista vapaapainista, niin no just se, että me painitaan lähinnä vaan pystyssä ja sitten meillä on nämä niin kuin takit päällä, josta sitten revitään kumoon. Mutta sitten esimerkiksi judo on aika lähellä. Toki meillä on vähän vähemmän sääntöjä, koska on säilynyt vähemmän tämmöisiä historiallisia sääntösetteitä siitä, miten se paini toimii. Mä itse vielä palaan takaisin tuohon, että muut lajit tukeutuu itse asiassa painiin tai ottaa vaikutteita painista. Niin, eli toisin sanoen miekkailun ohellakin voidaan päätyä painitilanteisiin. Kyllä joo, että ihan niin kuin lähes kaikki aselajit, joita meillä opetetaan, niin manuaalit sisältää painitekniikoita. Ja se ihmisen heittäminen lonkan yli on merkittävän samanlaista, vaikka se olisi pitkä miekka käsissä kuin silloin, kun sille ei ole. Eli käytännössä tätä voi käyttää niin kuin harjoittelemaan sitä puolta ja sitten turnauksissa tai muualla. Joo, kyllä. Ja sitten on tämä niin sanotaanko kuntoiluna vähän raskaampaa, niin toimii myös se kuntotreeninä monelle. Okei. Poikkeuksellisesti. Hemapainissa, kun ei olla hakkaamassa ketään teräaseella tai nyrkein, niin mainitsit, että takki on, mutta onko muita suojavälineitä? No mitään pakollisia suojavarusteita ei ole, että usein alasuoja on hyvä olla. Hammassuojatkin on niinku kiva, mutta ei ole mitenkään pakolliset niinku ringenin harrastamiseen tää meille. Joo, onko se vaadittu? No meillä on lainatakkeja, että tietenkin se on kiva, jos on oma takki. Voi olla joku tämmönen ihan ringen takki tai sitten voi olla ihan joku vanha judotakki tai jujutsutakki, jolla voi sitten niinku lähteä painimaan.
Kelle kaikille tämä laji sopii? No ihan kaikille, että kaikille, jotka saa osallistua meidän harjoitteisiin tai harjoituksiin täällä, niin saa tulla painimaan. Että ei ole silleen, katsotaan, ryhmät on vielä toistaisekseen kokoisia, että hyvin pystyy ottaa huomioon kaikkien niin kuin erityistarpeet, jos on jotain vammoja tai muuta, niin sen mukaan tehdään aina. Niin. Miten tähän hemopainiin, voiko se vaan ilmestyä jotain paikalle vai mitä? Joo, kyllä, siis ihan voi katsoa sieltä maanantaisin 5-6 meillä on painitreenit, niin tänne voi ilmestyä paikalle. Jos ihmetyttää, niin voi laittaa info@ehms.fi niin mailia etukäteen, että hei, että haluaisin tulla painimaan. Tai sitten jos on täällä meillä jo miekkailemassa, niin voi nykäistä meikäläistä hihasta, että hei, että miten sinne voi tulla sinne painimaan. Joo. Vaaditaanko seuran jäsenyyttä tai... Ei vaadita. Eli ihan kaikille? Ihan kaikille joo. Ensimmäinen kerta on ihan ilmanen ja sitten siitä eteenpäin niin sitten ihan seuran normaali treenimaksulla. Eli mitään ei menetä tulemalla kokeilemaan ehms.fi ja ottakaa ihmeessä myöskin EHMS:n sosiaaliset mediat, Instagram ja Facebook haltuun. Kiitos Miro. Kiitos.